Moikka vaan kaikille! Multa on ihan sikan pyydetty lisää. Oho. Joo, kyllä olen Jonne. Mut siis joo. Mut on tosi paljon kysytty lisää hide and seekia, joten mä teen sitä lisää. Mä en tiedä, miksi mä en oo tehnyt sitä aikaisemmin, mut... Häh? Okei, siis mun pitää nyt pelaa tälleen, koska mä en näe mitään. Mä oon joku kukka. Siis onko sä tosissas, että mä oon tällainen kukkajuttu? Oh, minne ihmeeseen mä meen? Auttakaa! Apua, ne tulee ihan kohta. Ei, mene. Mene! Okei, mä oon kukkaruukku. Apua. Siis tää on niinku... Oh god. Mä joudun nyt olemaan tässä tälleen. Mä en voi edes kattoo, kun mä en niinku näe mitään. Mä en vieläkään tajun näitä tota... Okei, nyt mä oon niinku piilos. Kai, kun mä oon niinku paikalta. Okei, nyt mä voin kattoo tänne. Tuskin kukaan tänne tulee. Mutta on vähän silleen, tässä on kaksi kukkapenkkiä vierkkäin. Onko tää nyt silleen, että... Okei, joo. Nyt mä en näe enää mitään. Okei. Älkää jaksako. Kuin tyhmää. Eiks mä pääsen niinku ettiin noit? You are seeking, please wait. Ja harmi. Okei. Hiders win. Tuolla ei ollut ketään muut kuin mä. Hei! Sinä kirjahylly! Mä tapaan sut vielä. Ei! Se katos! Oh my god, se... Minne se meni? Vai tapoiks mä sen? Pääskö se oikeesti noin helposti karkuun? Ei voi olla todellista. Tää on yllättävän vaikeeta löytää täältä. Siis yksi enää. Okei, ehkä se kuoli. Mistäköhän mä löydän sen? Mä en luule, että se sulle toi, koska niinku... Ei sitten. Niinku siis mä saan täältä paljon. Mä haluun olla pääkallo, siis kurpitsa. Mut täällä on, okei, no on täällä aika paljon kurpitsoja kumminkin. Nää muutkin on kurpitsoja. Oh my god, siis minne mä voin mennä? Täällä on ihan liikaa näitä. Mä oon täällä. Ai, ei. Mä luulin, että mä olisin päässyt tonne, mut ei. Hitsi. Mä oon täällä piilos. Toivottavasti kukaan ei tuu tänne. Mä tiedän kyllä, että joku niinku tulee tähän. Sit se heti näkee mut, koska... Ehkä mä oon vähän aikaa vielä tää. Ohui, kamala, mä säikähdin. Älä tuu tänne. Mene pois. Täällä on vaan tällainen kurpitsa, moi. Oh my god, tuolla takana oli tyyppi. Ei vitsin kukka, mene pois. Don't move. Miks toi tee mitään? Mä kuvaan pois. Toi tappaa toi yhden. Ja sit se niinku... Okei, nyt se meni pois. Mä vaan on paikalleen. Mun äiti tuli äsken huutaa mulle. Oh my god. Älä please tuu tänne.
Tää on niinku tällainen pieni nurkka täällä, että kukaan niinku ei tuu tänne. Okei, okay. Mä oon täällä yksin, älkää tulko. 9 enää piilos, 1:30. Kyl mä voitan. 90 sekuntia. Oh jee. Se yksikin oli vaan, tossa on niinku... Oh my god. Okei, se yrittää sitä... Se yrittää rikkoa tota... Mä en uskalla kääntää tätä ollenkaan. Please mene pois, please mene pois. Se oikeesti yrittää tota kukkaruukkuu. Oikeesti. Se oikeesti yrittää tappaa tota kukkaruukkuu. Eiks toi nää mua? Eiks toi nää? Oikeesti. Kattokaa. I can't kill this person. Oh my god, oh my god. Nyt ne tappo sen. Nyt ne lähtee pois. Oh my god, sit tuli joku ilmoitus näille. Game over. Siis me voitettiin. Siis miten voi tapahtua tälleen, että ne kaikki tulee tähän hakkaa yhtä kukkaruukkuu, kun mä oon kurpitsa. Siis niinku... What? Noniin, mikä mä haluan olla? Ui. Mikäköhän mappi siinä on? Mä oon lumi. Siis kuin niinku... Helppoa. Jos siellä on lunta, mä menen vaan maahan seisoon, niin sit niinku... Siis kui helppo maa. Ehkä, tai no en mä tiedä. Okei, mun pitäis päästä jonnekin niinku maahan, tiettekö se? Okei, täällä on aika paljon lunta. Oh-oh. Toi näkee meidät. Mitä ihmet? What? Okei, mä oon tässä nurkassa. Tää näyttää ehkä silleen ihan... Nyt mä niinku... Mut näkyy. Vai? Mä en nyt tiedä. Mut tää kyllä ehkä sopii tähän tää lumi. Ei se välttämättä näytä ihan... Oh my god. Älä please, älä... Oh, joo, mene pois, mene pois. Mitä sittenkin sinne alas? En mä sittenkään halua, että tulette tänne. Tuolta vaan tapetaan. Please menkää alas. Älä tuu tänne, älä tuu tänne, älä tuu tänne. Oliko se nyt niin ilmiselvän näköistä? No, mutta joo, jos te haluatte nähdä tätä lisää, niin sanokaa ihmeessä. Mutta toivottavasti tykkäsitte videosta. Me nähdään ensi videon parissa. Moi moi! Ai niin, mä haluan sanoa tähän loppuun vielä, että mä oon aloittanut tota... Mä en tiedä kuinka moni... Oh my god, mitä tapahtui? Mä en tiedä kuinka moni teistä tietää mikä on Periscope, mutta mä oon aloittanut, tai niinku aina välillä striimailen siellä Periscopessa. Eli... se on siis, toimii kännykällä ja kännykällä pystyy kattoo, et jos teet kiinnostaa, niin menkää seuraa ihmeessä Neddeplay-nimistä käyttäjä siellä, eli mua. Joo, toivottavasti tykkäsit tästä videosta, me nähdään ensi videon parissa. Moi moi!